jatkat Kiekko Vantaassa. Minkälaisia ajatuksia kohti tulevaa kautta? Hyvillä fiiliksillä, että nyt pääsee vähän jäälle tässä ja kiva se on lähteä tulevaa kohti. Odotukset on korkealla, toivottavasti pärjätä. No varmasti ottaen olisi ollut muuallakin, mikä sai sut jäämään Vantaalle. No kyllä se varmasti päällimmäisenä syynä se, että tuntuu, että oikeasti haluttiin tänne. Ja tuntuu itsestäkin siltä, että täällä on mahdollisuus vielä mennä eteenpäin ja kehittyä ja ottaa se seuraava steppi. No kuinka paljon nälkää jätti toi viime kausi? Aika vuoristoratamainen kausi, hieno loppu. Ja ehkä olisi voitu mennä vähän pidemmällekin, mutta kuinka paljon se jättää tavallaan nälkää? No kyllä se jätti todella paljon hapankoloa. Kyllä mä haluan, että tänä vuonna menestytään paremmin ja pystytään pelaamaan tasaisempi kausi. Ja uskon, että siinä on kaikki mahdollisuudet. No, minkälaisia juttuja sä näet omassa pelissä, mitä voi pystyä vielä kehittämään? No, kaikkea pystyy kehittämään. Toivottavasti pystyy olemaan semmoinen tasainen tällä kaudella ja pelaamaan joka ilta voitosta. Jes. Mites, onko jotain kesäsuunnitelmia muuta kuin armotonta treenaamista? Eikö, kai se täytyy välillä vähän pitää hauskaakin, pelata golfia ja sun muuta mukavaa. Kiitos. Kiitos.